Alexis Sanchezin alku Manchester Unitedissa on ollut toistaiseksi vaikea. Arsenalista tammikuussa kovin odotuksiin saapunut tökkileläishyökkääjä ei ole vielä löytänyt parasta pelirytmiään tehtyään vain yhden maalin Valioliigassa. Manageri Jose Mourinho ei ole huolissaan. Portugalilainen uskoo parhaan terän löytyvän vasta ensi kaudella. Hän opettelee pelaamaan meidän kanssa ja me opimme saamaan parhaan irti hänestä. Hän tuli vain kauden huonoimmalla hetkellä, tammikuun siirtoikkunassa. Sanchezin hankkiminen oli meille mahdollisuus, jota emme voineet hukata ja teimme sen. Ensi kaudella näemme paremman version hänestä, Mourinho kommentoi BBC:lle. Myöskään Sanchezin tehottomuus ei aiheuta Mourinholle murheita. Portugalilainen kehuu hyökkääjänsä asennetta. Hän ei pelkää ottaa vastuuta tai yrittää saada asioita tapahtumaan. Kun hän ei tunne olevansa vaarallinen, hän pudottautuu alaspäin, kun hän tekee virheitä. Hän pyrkii korjaamaan ne välittömästi riistämällä pallon takaisin. Olemme todella tyytyväisiä. Katso Valioliigan ottelut, taulukko ja uutiset erikoissivultamme.